Oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden Tanden FC24 pakettien avauksen pariin. Tänään meillä on loistavia pelaajia paketeissa. Meillä on nimittäin Trailblazers-kortteja jälleen kerran. Sieltä löytyy muun muassa 88 Cristiano Ronaldoa, 89 Heung-min Sonia ja 89 Smithiä. Elikkä ensimmäinen oikeasti pelutettava Ronaldo-kortti on tänään paketeissa. Meillä on siellä aivan huikeita paketteja ja näköjään ihan ekana meillä on siellä muutama player pick. Tai oikeastaan yksi player-pikki, mikä meidän tästä täytyy ihan ekana avata, ja se on Team of the Week player-pikki. Team of the Week viikot 1-5 ja 3 vaihtoehtoa, ja me tehdään niin, että mä pistän sen pyörimään. Mä en näe sitä, te ette näe sitä, vaan yksi kerrallaan katsotaan, että mitä loistavia vaihtoehtoja siellä on. Heti ensimmäinen pelaaja tulee olemaan 80 Tapakovic. Hertha Berliinin kärkihyökkäjä ei mikään kauhean maittava. Toinen 80, Berisha, ei yhtään sen parempi. Ja sitten 82, Tavernier. No, mikään näistä vaihtoehdoista ei mikään kauhean houkutteleva ole, mutta mä päädyn ehdottomasti 82 rated Tavernierin ottamaan. Tosta mä vielä varmistan, että varmasti tämä Pleikan kuvausohjelma kuvaa, ja kyllähän se kuvaa. Tänään meillä muun muassa avataan 83x10 paketti, ja todellakin toivotaan sieltä jotain hullua. Tästä UDG Tenerifeltä joku hyvä pelaaja, kenties se on Papadide, en mä tiedä miten se lausutaan, mutta 77 rated vasen laita hyökkäjä, heitetään nää tonne, sitten tosta quickselataan toi, sieltä ei mitään. Ei minkäännäköisiä almuja saada, mutta se ei meitä haittaa. Tästä päivän ensimmäinen gold-paketti, eli 5 000 paketti pyörimään, ja katsotaan, josko sieltä jotain hyvää tulisi. Se on Osasuunan maalivahti, ei tarvii sitäkään sen pidemmäksi aikaa jäädä katsomaan. Aitor, okei, onko ihan aitoa meininkiä? Siltä vähän vaikuttaa ainakin tällä hetkellä. Jumbo Premium Gold Pack, mitä tuo Jumbo meille? Espanja, RB, onko se joku hyvä FC Barcelonasta? Onko se Serhi... onko tää joku hyvä? Marta Torrejon. Se on 84 rating, mut mitkään kauhean hyvät statsit sillä ei ollut muun muassa Inform Carlson! Nice! Tämähän on hyvä. Ruotsalainen Inform. Saadaanko sitä? Saadaanko? Ei. Tää on untradeable, mutta ei se mitään. Ihan varmasti tulee Carlsonille vielä tulevaisuudessa jonkinnäköistä käyttöä. Mahdollisesti juurikin squad building challengeissa. Täältä Argentiina, RB. Onko se joku hyvä? Onko se Nahuel Molina? Siltä vähän vahvasti vaikuttaa kyllä. Eli 82 rated. Oikea laita pakki, maailman mestari, eli tätä paitaa, itse asiassa ei pitänyt tätä paitaa, tää on nimittäin MM-kisoista 2018 vuoden paita, mutta voitti maailman mestaruuden totta kai siinä Argentiinan 2022 MM-kisapaidassa. 2 rare gold players paketti seuraavana, 2 rare spyrkyliä Brasilia, se voi olla jotain kovaa, se on Aston Villasta Diego Carlos, joka me juuri äsken saatiin, elikkä joo, saadaanko me sitä, ei saada, mites Van Evik, no se saadaan, ettei sentään ihan turha paketti ollut, muuten taisi ollut aika roskaa, jos kumpaakaan noista ei olta saatu mitenkään asiallisesti hoidettua. Rare Electrum Players-paketti täältä. Se on Andreas Christensen, eikö olekin? Kyllä vain, eli Barcelonan toppari. 83, okei. Mä en tiedä, miksi mä innostuin noin paljon, ei se nyt niin. Ei 83 tässä Fifassa oo mitään Ne ei mitään varsinaisia kultasampoja valitettavasti ole, mutta no ehkä jossain kohtaa nekin myy vähän enemmän. Ei yksikään pelaajista. Enkä valitettavasti jaksa nyt mennä tekemään minkäännäköistä SPC:tä näiden välillä, mutta se oli vähän ehkä heikko saavutus, ihan suoraan sanottuna. Nyt jotain hyvää. Sveitsi, CDM, Arsenalista, Jaa, mä hetken mietin silleen, että Saakahan on lähtenyt. Bayer Leverkusen, niin kuka se voi olla? Mä en tiedä, miksi toi mun ääni näyttää nyt aikamoiselta sahalaidalta tällä hetkellä.
No, ehkä se siitä kuitenkin korjaantuu. Small Electrum Players paketti seuraavana. Katsotaan mitäs täältä. No joo, ei tätä Sveitsi toppari. Ei sellaista tarvii ruveta sen ihmeellisemmin tässä nyt katsomaan. Mandi heitetään tosta, pistetään transferlistalle noin. Mandi saa päästä sinne muiden kavereiden sekaan. Ja sitten ei muuta kuin lisää pökkyä pesään. 75 plus rated rare player paketti täältä. Ranskaa, STtä. Onko se pappi? Manchester Unitedista. Nyt ei sano mitään. Onko se Martial? Okei, 80 rating. Ei Martialkaan nyt tässä Fifassa enää mikään kauhean bängeri pelaaja ole. Siitä se on joissakin Fifoissa ollut, mutta valitettavasti ei tässä. Jumbo Premium Gold paketti. Jumbo jälleen kerran pyörimään. Kroatia maalivahti. Onko se Livakovic? Kyllä. Fenerbahcen maalivahti. Joka oli kyllä todella vakuuttava juurikin näissä Katarin MM-kisoista, joista oli puhetta tuossa hieman aikaisemminkin, kun puhuttiin Nahuel Molinasta. Tosta noi pelaajat heitetään Quickselillä, saadaan tasan 0 coinsia, mutta se ei meitä haittaa, vaan mennään eteenpäin. Otetaan hei 83 plus Rare Gold Player paketti. Yksi pelaaja, se on vähintään 83, se on Italia ST, onko se joku hyvä Juventuksesta? Tämä on, okei, Girelli 86. Se on päivän ensimmäinen walkout, joten siinä mielessä se on tietysti kiva paketti. Tosiaan 83 vähintään ja ihan jees tatsi Girellillä, joten ihan kiitoksia tästä IA:lle. Tämä varmasti, en mä tuskin tällä tuu yhtään pelaamaan, mutta varmasti menee oikeinkin mukavasti johonkin squad building challengeen. Jumbo Premium Gold Players paketti, 24 kulta pelaajaa, joista oliko 7 rareja. Nytkö jotain hyvää PSG:stä? Se taitaa olla Marco Asensio, 83. Niin kuin mä taisin tuossa jossain edellisessäkin pakettien avauksessa sanoa, että Asensio on seuraa vaihtanut, mutta kortti pysyy edelleen täsmälleen samana, mitä hänellä melkein joka vuosi. Eikä saada siitä tosta. Saadaanko? Ei. Mites RAL? Saadaan. Mites Palis? Noin. 2 pelaajaa saatiin, 2 ei, joten 2-2 on aika lailla tasapeli. Ei tarvii sitä sen enempää jäädä ihmettelemään. Small Gold Players paketti. Täältä olisiko joku hyvä olympiikojen lionaisista. En osaa sanoa, kuka mahtaa olla. Enkä yhtään tiedä. Van de Donk, 82 rated. Lionin naisjalkapallojoukkueen hyökkäävä keskikenttäpelaaja. Eli tässä tapauksessa Cammy. No niin, mennään avaamaan lisää. Kohta voitaisiin avata oikeastaan myöskin preview-paketti, koska sitä me ei ole hetkeen avattu. Ruotsi LM, se on Inform. Se on Carlson taas, onko? Onko? Eiks maha olla? Kyllä. Tähän me saatiin jo. Oliks tää tradeable tää paketti? Please sano, että tää on tradeable. Yes, tää on tradeable. Yes. Saadaan sieltä 9 000 quicksilattuna. Yes! Se olisi ollut ikävää. Se olisi ollut tosi ikävää, jos me ei oltaisi saatu siitä mitään. No, se oli tradeable. Niin on tämäkin. Meillä coinsseja 121 000, mikä on ihan mukavasti. Nyt Paris FC. Who is this? Okei. En tiedä. Ratingia, oliko sillä, näytti nousevan, 84, ihan mukavasti, 84, niitä ehdottomasti aina tarvitaan, tosta heitään transferlistalle seuraavanlainen pelaaja, ja 16 pakettia täällä vielä on, Small Prime Gold Players paketti seuraavana, täältä Epsania, RB, joku hyvä, Atletico Madridista, kuka tää on, en tiedä, Sheila, 879. Lisää walkoutteja, lisää korkea rating pelaajia. Niitä me tarvitaan, jotta me voidaan suorittaa meidän seuraavia SPC:itä, koska mä haluan tehdä muun muassa sen ikoni SPC:n. Nyt kun tää video tulee, niin se voi olla, taitaa olla, että se ikoni SPC on silloin mennyt juuri kiinni. Prasnikar, 83 saadaan sieltä. Mutta nyt kun mä kuvaan tätä, niin sitä on vielä jo muutama 10 tuntia jäljellä. Rare Gold paketti seuraavana, 25 000 pakettia sieltä. Islanti RM Wolfsburgista. Ei hajuakaan minkälainen pelaaja, eikä sitä Jonsdottir. Hankalia nää islantilaisten pelaajien nimet, vaikkei niitä kauhean usein paketeista tuukka, niin ne on silti. Silti ei ole missään nimessä millään tavalla helppo lausua. Small Electrum Players paketti seuraavan. Nyt, onko se hyvä? Ei, kun se on hope.
Hopea USA:n pelaaja. Ei kuulosta kauhean hyvältä kombolta millään muotoa. Nyt me mennään avaa se preview-paketti. Nyt mä sanoisin, että on melkeinpä sen aika. Elikkä tosta 7,5 tonnin paketti, se on preview-paketti, ei oo pakko ostaa tätä, mutta jos sieltä tulee jotain hyvää, niin sit ostetaan Englanti, toppari. Manchester Citystä se on John Stones. Niin se on 85, eikö ookin? Kyllä tää varmaan kannattaa sitten ostaa melkein sanoisin, jotta päästään avaamaan. Ja Vlahovic, joo. Ja tonni coinseja, kyllä, tosta X:ää ja 150 FIFA pointsia. Ei tarvi kauheasti miettiä, että sieltä tulee John Stones, 83 Vlahovic, tonni coinseja. Tää oli tosi hyvä paketti. Ehdottomasti siis todella hyvä preview-paketti. Ja nyt me voidaan avata toinen. Tämähän on tosi kätevää. Please, tuu jotain hyvää Ranska. Cammy, voi olla jotain hyvää Losk Lillestä. Tai sitten ei se mitään kauhean hyvää ole. Voidaan mennä eteenpäin, se on Capella. Okei. Okay. Chelsean logo sieltä tulee, mutta en koe, että se olisi ihan niin arvokas, että sitä tarvii erikseen mennä tuossa hehkuttaan. Jumbo Premium Gold Players paketti USA maalivahti Portland Thornsista. En tiedä yhtään, onko kova reitti. 84, Bixby, okei. Okay. 84 on ihan jees. Franssi, suomalainen ST, kattokaa, Real Sociedadin pelaaja, nice. Nice. Tosta noi sitten Mats Hummels pääsee listalle. Joa Mario pääsee. Mites Becker pääsee? 3-3. Ei ollenkaan huono saavutus. Olisi voinut mennä paljon huonommin. Uskokaa tai jääkää. Rare Gold Pack. Tällä kertaa tradeable, joten nyt jotain arvokasta. Se olisi kiva. Marokko. ST. Onko se En-Nesyri? Kyllä taitaa olla, mutta mikä onkaan En-Nesyrin rating? Sehän jää meille arvoitukseksi, kunnes se paljastuu 82. Okei, ihan jees. Ihan jees kärkipelaaja kyseessä, heitään noi klubiin, En-Nesyri pääsee transferlistalle ja me puolestaan päästään avaamaan lisää paketteja, sillä niitä on 10, seuraavana Megapack, kyllä, come on, anna Megapacki meille jotain hyvää, Espanja RP taas Barcelonasta, musta tuntuu, että me ollaan tää pelaaja tänään saatu jo, musta tuntuu, että joo, nähitetään tonne, joo, oliko se tradeable se, ei, elikkä nyt pitää valitettavasti, koska mä en jaksa mennä nyt tekemään SPC:tä tähän väliin, olen siitä pahoilla, niin nyt valitettavasti meidän täytyy 84 rating pelaaja quickselata. Elämä on välillä raakaa, se on rankkaa, mutta näin pitää joskus tehdä. Small Prime Mixed Players Pack. Nyt, annappa meille sieltä joku hyvä. Italia, toppari. Los Angeles Galaxista, tai Los Angeles Football Clubista kieliin, niin totta kai rating onko se 8, vaan 80. Viime vuonna 84 muistaakseni. Ja lukee ba transferlistalle. Ja paketteja. Kulta kontra pakettia meidän ei tarvi avata. Joten nyt. Rare Gold Pack. Päivän viimeinen Rare Gold Pack, joka on untradeable. Eli sen jälkeen meillä on pari tradeable Rare Gold Packia. Real Madridin toppari. Onks se Rüdiger? Oi, sieltä tulee arvokas pelaaja. Mutta harvi, kun tää oli untradeable, mutta Rüdiger on kyllä niin hyvä toppari, että sitä me halutaan ehdottomasti peluttaa. Loistavaa, Rüdiger. Rüdigerillä hintaa on, sillä on semmonen 40-50 tonnia, eli aika mukava hinta. Nyt tuli kova kortti. Arvo on tippunut, se on ollut enemmänkin Rüdigerillä jossain kohtaa, totta kai luonnollisesti, mutta nyt on pakko sanoa, nyt oli äärimmäisen kova Rare Gold Pack, siis tosi kova. Avataan sitä ennen näitä muita paketteja, ennen vielä Small Prime Gold Players paketti, sekin on tradeable, se on Espanja, toppari Real Madridista. Taas Realin toppari, tällä kertaa se on Nacho. Fernandes, eli 83, ei ole lähelläkään niitä hintoja, mitä Rüdiger, se on selvä juttu. Tuosta Dominguez ja Nielsen transferlistalle. Mä melkein säästän ton Inform-paketin seuraavaan pakettien avaukseen, koska me ollaan avattu tänään jo yksi Inform. Se oli player-pikki, mutta silti. Eli nyt Rare Gold Pack tradeable, USA-toppari, kuka sieltä tulee, Red Stars, Chicago-pelaaja. Me ei ole vieläkään saatu yhtäkään Trailblazers-korttia. Se olisi kiva saada. Se olisi tosi kiva saada. Meillä on siellä vielä 83x10 paketti, I know that, mutta se
ei se nyt näytä ihan hevillä tulevan. Ja tehdään vielä niin, että me avataan Rarecords Packi, sit me avataan 83x10 paketti, ja jos täältä ei tuu mitään niinku, tai jos meidän ei tarvii mennä tekemään SPC:tä välissä, sit mä avaan vielä 85 plus Rarecords Player paketin, mutta muuten me pärjätään tällä. Eli ainakin Rarecords Packi ja 83x10 paketti. Siinä on kaksi pakettia, jotka me avataan 100% varmuudella. Nyt päivän mahdollisesti toiseksi viimeinen paketti. Rarecords Packi. Anna meille sitä, mitä me halutaan. Anna meille kultaa. Onko se Serbia, LM? Onko se Kostic? On. Juventuksesta ei ehkä se, mitä mä halusin. Rating taitaa olla joku 83, muistaakseni. Kyllä. Okei. Paineet kasaantuu. 83x10 pakettiin. No niin, ollaanko me valmiita avaamaan? 10 kertaa vähintään 83 rated pelaaja. Mä oon ainakin valmis, ootteko te? Jos te ootte, painakaa peukkua. Jos te ootte avannut tällaisen paketin, tän sai tosiaan objekteista. Ja jos te ootte avannut tän, kertokaa kommenteissa, mitä te ootte tästä saaneet. Mulla on odotukset suuret. Mä odotan Trailblazers-korttia. Tuleeko se sieltä? Se nähdään nyt. Please, tuu sieltä. Please, oo Trailblazers. Ei se oo, se on USA ST. San Diegosta. Mä en yhtään tiedä, että onks tää niinku kova rating. Se voi olla Morgan. Okei. 89 rating ST. Yksi parhaista naisjalkapalloilijoista. Kelpaa ehdottomasti. Kattokaa noita statseja. 83 pace, 89 shooting, 80 passing, 88 dribbling, 47 defending, 77 physical. Loppupäästä menee vähän heikommaksi statsit, mutta muuten aika kiva kortti ehdottomasti. Otetaan toi vastaan. Katsotaan mitä Morganin alla on. Please, on jotain kovaa. Mitäs kaikkea? Morgan, Sauerbrunn, Grimaldo, Lobotka, Ruben Neves, Hakimi! No ei se enää niin ole, ei se niin arvokas pelaaja ole enää mitä ennen, mutta aika nice silti. Menee tiimiin, Oyarzabal, Rauch, sitten on Trippier, Acerbi. Ja siinä se, kelpaa mulle. Katsotaan Morganin hinta. No ei nyt hirveästi, joku 40 tonnia. Tän mä ehkä voisin uhrata siihen ikoni SPC:hen. Mutta näihin kuvia tunnelmiin oikein paljon kiitoksia siitä, että katsoitte tämän video. Jos piditte tästä videosta, niin muistakaa heittää sitä tykkäystä. Ja muistakaa tilata kanava, muistakaa myöskin kommentoida, mitkä on teidän parhaita pelaajia tästä FIFAsta. Nyt mun on aika jättää teidät rauhaan, nimittäin nähdään huomenna. Nyt se on mun puolesta, moi!